tää paini on tarkoitus lähteä köysiradaan. Eli tämmöseen, me mainostetaan tämmöstä lentojuttuun. Ajoneuvosta nouse. Okay, this way please. Go here, so nice to meet everybody. Nice to meet you. But this thing very, very important. Let Tiger and put the clip for you. You not unclip yourself. Go please. This way, please. Straight up. Yes. That's good. Straight up. Okay, yeah. Good. This is great. Good job. Nice. Thank you. Yeah. Open your hand. Yeah. Beautiful. Good job. You're done. Okay. Nice shot. Okay. One second. Millas se tosta tulee? 1, 2, 10. Another one. Missä se olla? What's more down, yo? Tämä oli hauskaa leikkiä se. Todella hauskaa. Itikä perkele, vaan syö koille taas. Joo, jos toinen kerran tulee, niin pitää kutkaa mennä. Joo. Kudi, kun tämän pöstöön, hän pei inä, kun hän on. Joo. Siellä on. Joo.